Hän on taikurihomman lisäksi ainakin kaksinkertainen vitsinkerronnan Suomen mestari ja myös semmoisen ison tapahtuma, jota on 40 vuoden aikana kuulemma jo ehditty täällä Kouvolassa järjestää, eli Kouvolan taikapäivät. Kouvola on siitä hyvin tunnettu. Markku on isännöinyt ne kaikki nämä vuodet ja tänne on saatu vuosittain erittäin tunnettuja kansainvälisiä esiintyjiä, ja tämä on hyvin pitkälle perustunut siihen, että Markun suhteisiin ja verkostoihin, että ei mikään turha mies alallaan. Ja leijona. Niin, sekin unohtui vielä. Hän on myöskin leijona sekä tuttujen kesken Kouvolan Copperfield. Ole hyvä, Markku. Olipas vaatimattomat aplodit tähän alkuun. No niin. Hyvät leidit ja leijonaveljet, mukava nähdä teidät täällä Kouvolassa. Kouvolahan on suurkaupunki, meillä on 88 842 asukasta. Sama määrä kuin näissä 6 kunnassa on ollut yhteen laskettuna viimeisen 6 vuoden aikana. Ei ole lisääntynyt eikä vähentynyt yhdelläkään hengellä. Se johtuu siitä, että aina jos Kouvolassa joku nainen tulee raskaaksi, niin 2 viikossa 1 mies muuttaa pois paikkakunnalta. Meillä on viehättävä kaupunginjohtaja Marita Toikka. Paikkakuntalaiset ehkä tietää, joutui eilen aamulla yllättäen umpisoluleikkaukseen. Leikkaus meni hyvin ja tänään kaupunginhallitus vei kukkia ja toivotti pikaista paranemista äänin 11-5. Kuntaliitoksesta sen verran ainut asia, mitä 6 kunnan yhdistymisen jälkeen on tapahtunut, tai mikä on lisääntynyt, liikenneympyrät. Meillä on 27 liikenneympyrää. Viimeiset 7 on kauppakeskus Veturin ympärillä. Niistä on tullut yllättävän suosittuja, nimittäin poliisi oli joutunut pystyttämään siihen keskelle kyltit maks 3 kierrosta. Tuolla kun tuutte Veturista, siitä kun ajetaan suoraan, tulee liikenneympyrä. Oikealle kääntyy Kouvolaan, vasemmalle Kuusankoskelle. Pankaa merkille nimittäin liikenneympyrästä. Kouvolaan kääntyy kaikki pemarit ja mersut ja Kuusankoskelle demarit ja persut. Hei, ruoka oli tänään todella hyvä. Ootteko samaa mieltä? Annetaanko raikuvat aplodit tonne catering-asioita vastaaville? Kerta kaikkiaan parasta, Juhan kanssa puhuin tuolla, niin parasta tämän illan ruokatarjoulussa oli se, että siinä ei ollut kaloreita ollenkaan. Ei tarvitse kenenkään miettiä laskea. Minä tiedän, meidänkin perheessä kaikki konstit on käytetty läpi 2 vuotta sitten. Minäkin liityin vaimon kehotuksesta painonvartioihin, mutta se meni läskiksi. Vaimo oli lukenut Me Naisista, että trendikäs tapa laihuttaa on ratsastaminen. Nyt on käynyt 5 vuotta 2 kertaa viikossa. Viime lauantaina rohkaisin mieleni ja tein saunassa väliinventaariota. Kysyin, että onkohan se toiminut tuo laihutus. Vaimo sanoi kyllä ja ei. Minä ihmettelin, että no miten se voi olla kyllä ja ei. Sanoi, että hän ei ole laihtunut yhtään, mutta hevonen on 40 kiloa. Aina niissä on 2 puolta näistä asioissa. Meillähän oli semmoinen herkkä hetki kotisohvalla itsenäisyyspäivä iltana. Vaimo otti oikein kaulasta kiinni, sanoi Markku kulta. Tänä jouluna hän on täysin tyytyväinen, kun joulupukki tuo 1 lahjan, kunhan se on semmoinen, joka kiihtyy 0–100 alle 10 sekunnissa. Minun oli pakko ostaa vaimolle joululahjaksi Prismasta uusi vaaka. Meillä oli kirjaimellisesti sanottuna rauhallinen joulu. En tiedä, olisiko johtunut siitä. Joulupäiväiltana vaimo sanoi, että hän pitää tipattoman tammikuun. Piti. Ei ollut minkäännäköistä ongelmaa. Mutta jos kysytte minulta, että miten meni vaimon tipaton tammikuu, siihen on pakko vastata sananlaskun sanoen, että kyllä se niin on, että jos ei se ota, niin ei se annakaan. Minähän on taikuri ja päästään tekemään vähän taikuutta, niin työkalupakki vähän lähemmät. Minulta nimittäin aina kysytään, että miten Markku sinusta tuli taikuri?
Miten tuommoiseen hommaan voi joutua? Minusta tuli taikuri vahingossa lähes 50 vuotta sitten. Yhtenä sunnuntai-aamuna isä oli tullut edellisenä iltana hyvin myöhään kaatoon sateessa kotiin ja nukkui aamulla vähän pitempään. Minä hain postilaatikolta aamun lehden. Meille ilmestyi siihen aikaan tämän näköinen lehti, puolueesta riippumaton, porvarillinen Turun Sanomat. Tämä on ihan samanlainen kuin minun appiukko. Nimittäin kumpikin kannetaan kotiin 7 kertaa viikossa. Molemmat on 5 aikaa ulkorappusilla. Kumpaakaan ei pysty luottamaan, että puhuukohan me edes täyttä totta. Kattelin sitten, että minkäs näköisiä kuvia oikein lehdessä mahtaa olla. Ja kun isä ja äiti ei ruvennut kuulumaan sieltä makuuhuoneesta, erehdyin tekemään jotain semmoista, mitä en tiennyt, että ei olisi saanut tehdä. Nimittäin repäsin lehden keskeltä kahtia. Täällä on hyvä uutinen. Pohjanmaalla on onnistunut risteyttämään minkki ja lakimies. Tuloksena on saatu semmoinen eläin, joka nylkee itse itsensä. Eikö se niin ole, että hyvät lakimiehet on tänä päivänä kiven alla ja kuulemma parhaat on kiven sisällä? Minä painelin lehteä, menen vaan vähän pienempään kuntoon. Tämähän on semmoinen niin sanottu mökkikoko, käy kesämökillä moneen tarkoitukseen. Minä aina puhun meidän mökistä, se on vielä appiukon nimissä. Aikanaan liukkaasti kyllä minun nimi siirtyy. Nythän Kalle osoittanut vanhenemisen merkkejä. Aloitti nimittäin viime kesänä Viagran käytön. Sanoi, että sehän on ainut lääke, joka ei aiheuta riippuvuutta. Nyt ottaa 1/4 tabletin joka aamu sen takia, ettei vahingossa pissi kengille. Edellisenä kesänä Viagraa ei ollut tarjolla. Appiukko turvautui luontaistuotteisiin. Mökkinaapuri Haimin Pena sanoi, että koivun tuhkalla on sama vaikutus. Meidän mökin pihalta kaatui 4 koivua. Kalle pätki koivut, poltti saunaunissa, söi tuhkat ja huomasi, ettei mitään vaikutusta. Meni kännipäissään Penalle sanomaan, että perhanan Pena annoit väärää informaatiota. Pena tuumasi, että oisit nyt sen verran kattonut, nehän oli riippakoivuja. Nythän Kallekin osoittanut tosiaan sen verran vanhemisen merkkejä. Jalat silloin vähän huonossa kunnossa. Kävi lääkärille näyttämässä, niin tohtori oli sanonut, että kuule, kyllä sinä noilla jaloilla kävelet hautaan saakka. Niin Kalle oli tuumannut, että meilläpä on semmoinen tapa, että loppumatka kannetaan. Kävi terveyskeskuksessa 3 päivän tutkimukset. Mitattiin kolesterolit, verenpaineet, rasvaprosentit ja veren alkoholipitoisuus. Sama lukema löytyi kaikista. Sitten löytyi eri lukema. Kallelta oli mitattu kuume takakautta. Ensimmäistä kertaa miehen elinaikana 36,8 sanoi hoitaja, niin Kalle oli tuumannut, että älä valehtele, ei voi olla niin paljon lämpöä, sehän on varjon puolella. Kävi hammaslääkärissäkin 38 vuoden tauon jälkeen, niin minä kysyin, että porattiinko, sanoi, ei tarvinnut, hänellä oli reijät valmiina hampaissa. Kesällä kun liikuttelin meidän mökki, tai siis se meidän mökki, niin se on Käyrälammen rannalla, Tykkimäen huvipuistoa vastapäätä. Kun liikutte siellä päin, olkaa ystävällisiä ja ajelkaa meidän möki ohi. Siellä ei nimittäin rusketu ollenkaan. Siellä on aina köyhät sukulaiset varjostamassa. Jos poikkeatte, niin lähtökahvit keitetään kyllä hyvin nopeasti, se palvelu pelaa. Lehti oli tämän näköisessä kunnossa. Tapahtui minun ammatinvalinnan kannalta ratkaiseva seikka. Makuuhuoneen ovi aukeaa. Isi tulee sieltä ja sanoo, Markku, eikö tänään ole tullut lehteä? Siinä sen keksi, että jos osaisi taikoa, voisi puhaltaa. Sanoisi Simsalapim ja voisi tehdä isille ehjän lehden. Silloin huomasin, että on meikäläisen hommia. Pikkusen kävin kouluun ja ammattikoulussa olin sähköpuolella. Pääsin jopa teknilliseen kouluun. Ehdin käydä 2 vuotta, kun yhtenä maanantaina kysyttiin Oomin lakia.
Enkä muistanut, miten se menee, niin koepaperiin kirjoitin, että Oomi kertaa käämiä pimeänä koko lään. Ei tullut sähkömiestä. Yhden kesän on ollut sähkötöissä, niin Kymenlaakson sähköllä niin oli vastuksena. Että sen verran on työkokemusta kertynyt. Minun appiukko on semmoinen positiivisen ajattelun mies. Minusta Kalle elämänasennetta kuvaa hyvin se, kun pari viikkoa sitten Rauha, minun rakas anoppi, tunti rintakipuja. Vietiin terveyskeskukseen, sai nitropurkin. Tuumas hoitajalle, että kuulkaa, ei hänen kielen alla muutkaan asiat ole pysynyt. Ottivat kaiken maailman kokeet. Sanovat Rauhalle, että soita huomenaamuna 8:30, niin tiedetään kokeiden tulokset. Rauha vietti unettoman yön, soitti aamulla terveyskeskuksen numeroon, niin siellä joku lomasijainen olikin vahingossa ottanut väärän henkilön kansion. Ja kyllä mä Rauhalle sitten ilmoittanut minun 2 viikon päästä 85 vuotta täyttävälle anopille, että tässä teidän tapauksessa diagnoosi on harvinaisen selvä. Te olette raskaana. No Rauha soitti järkyttyneenä minun kännykkään, sanoi, onko Kalle siinä. Minä tuikkaan luurin Kallen korvaan. Rauha rupeaa selittämään, tiedätkö mitä on tapahtunut, nyt minä olen tullut raskaaksi. 10 sekuntia Kalle oli ihan hiljaa, sanoi, anteeksi mitä? Rauha toista, etkö kuullut, minä olen raskaana. Kalle sanoi, kyllähän sen kuuli, mutta kuka soittaa? Tiimityö, varmaan teillekin omassa Lions Clubissa tuttu asia, niin rantautui viime kesänä tänne Kouvolan kaupunkiin. Meillä on tuossa Kankaronmäessä vaatimaton omakotitalo 500 neliötä, tontti mukaan luettuna. Kesän kuumin päivä, 2 kaupungin puutarha-osaston miestä tuli heti aamusta tiimitöihin. Toinen lapiolla kaivo kuopan, toinen tuli perässä oman lapion kanssa ja peitti sen kuopan. Me seurattiin sitä työntekoa puolisen tuntia, 3 sixpackia ja mentiin kysymään, että mitä helkkaria te touhuutte? Pojat esittäytyi hyvää päivää, me olemme kaupungin puutarhaosaston istutustiimi. Kalle sanoi, niinkö? Toinen kaivaa kuopan ja toinen peittää. Mitä te istutatte? Pojat pani lapiot maahan, sanoi, perhana, siinähän se meidän ongelma on. Meillä on 3 hengen tiimi, joka panee taimenon kesälomalla. Täällä muuten minä täytin tässä pyöreitä vuosia viime syksynä. Varmaan teillekin, en tiedä, onko Kouvolassa on nimittäin semmoinen tapa, että lääketehdas kutsui kaikki X vuotta täyttäneet tuonne Kouvolatalolle. Siellä oli 200 meidän ikäistä kaveria siinä. Siellä oli sitten valkotakkainen tohtorimies, otti sinisiä pillereitä, pudotti sinne roskakoriin, sanoi, pojat, näitä te ette enää tarvi. Meillä on teille tarjota semmoinen operaatio, maksaa 2800, onnistuu kerran viikossa vaimon kanssa ihan ei mitään. Mutta oli myöskin vaihtoehto B, 3900 ja onnistuu kerran joka ilta vaikka, kerran päivässä. Ja oli myöskin vaihtoehto C, 4900. Ja sen operaation jälkeen, niin koska vaan, missä vaan, kenen kanssa vaan, niin ei mitään ongelmaa. Tohtori tunnisti minut, sanoi, taikuri, mitäs me tehdään? Meillä olisi tämmöiset vaihtoehdot. Minä sanoin, että kuulepa tohtori, tästä pitää vaimon kanssa kotona keskustella. Vaimolle kerroin, että tämmöinen tarjous tuli tohtorilta, että mitäs me tehdään. Vaimo sanoi, että kuule Markku, tähän on helppo vastata, me tehdään keittiöremonttia. Ja näin se meillä toimii. Täällä on kauppamiehiä paikalla. Ihan varmasti. Täytyy sanoa, että ei ole huono kauppamies. Minun appiukko äsken käytiin tuossa Mutterissa. Minä talutin appiukon tuonne Mutteriravintolaan sisään. Se huuti tarjoilijalle, että kossua ja äkkiä. Tarjoilija huuti, että tuonko kolalla. Appiukko sanoi, perhana tuon vaikka lumilapiolla. Tuon nopeasti, että nyt on hätätilanne. Istutin siihen pöytään. Pöydän toisella puolella istui kuvan kaunis nuori parikymppinen tyttö. Kalle ottoi tyttöä syvälle silmiin, sanoi, että anteeksi, voinko tehdä yhden henkilökohtaisen kysymyksen. Tyttö sanoi, no okei, mitä sä haluat kysyä. Kalle sanoi, että olisiko mitenkään mahdollista, että sinä voisit rakastella minun kanssani 500 eurosta.
Tytön suu loksahti auki ja sanoi, kuule ukko, en ikinä. Kalle sanoi, no voi harmi, minä tosiaan tarvisin ne rahat. Että. Aina ei kauppa käy, vaikka olisi hyvä myyntimieskin. Seuraavaa temppua varten tarvisin lainaksi 50 euron seteliä. Oisko kellään lainata sieltä? Heikillä kuulemma on. Jaha. No niin, sieltä löytyy. Joo, yksi riittää, ei tässä kohtaa. Okei, minä arvasin, että tällä miehellä rahaa löytyy, kun ei ole vaatteisiinkaan sijoitellut. Hei, voitko kirjoittaa tuohon valkoiseen osaan jonkun merkin? Tiedetään, että se on sinun seteli, niin kirjoita vaikka Visakortin tunnusluku. Varmuuden vuoksi vaan, ihan. Okei, sit mä tarvisin yhden onnettaren tänne vielä lavalle. Olisiko siellä ketään, joka voisi tulla auttamaan? Tervetuloa. Annetaan raikuvat aplodit. Voitko tulla täältä tänne ylös? Anteeksi, sun nimi oli? Heikki. Mä kysyin vaan, että muistat vielä. Okei. Ja täältä tulee meidän viehättävä onnetar. Annetaan raikuvat aplodit. Tervetuloa. Morjes, Purhon Markku. Sanna. Okei, otatko tältä herralta sen rahan? Ja kiitos Heikki, voit mennä sinne omalle paikalle. Sanna, niinkö se oli? Voiko sä ottaa ton? Niin, varmuuden vuoksi, ettei tapahdu mitään tässä. Nimittäin Sanna, mulla on täällä sua varten. Mä voisin vähän haastatella. Haluatko käyttää maskia vai meneekö ilman? Okei, mulla on nimittäin sulla täällä myöskin oma mikrofoni. Päästään haastattelemaan. Tuutko Sanna vähän lähemmäs? Ootko valmiina? Tuohon se tulee. Ootko valmiina? Kyllä. Anteeksi? Kyllä. Mikä sun nimi on? Sanna. Sanna? Joo. Mitä haluat tehdä? Laulaa. Laulaa? Joo. Ootko ensimmäistä kertaa laulan? Viimeistä. Viimeistä? Joo. Voit aloittaa. Äänen avaa. Enkä tienneet, kun läksimme silloin, kuka joskus halatoi. Elätään juoksuhaudoissaan, eli keskinä vain kohtalo. Karaoke kuningatar Sanna, huh. Sä sait palkkionkin heti. Mahtavaa. Okei, mutta pannaan mikrofoni pois, jatketaan ilman, joo. Okei, joo. Siis mennään ilman mikrofonia nyt. Sanna. Ennen vanhaan juhlissa, iltamissa on aina ollut arpajaiset. Niinpä meillä on tässä yllätys. Arpajaiset arvat maksavat 50 euroa kappale. Täällä Heikki lunasti itselleen yhden arvan 50 eurolla. Meillä on ruhtinaalle hyvät palkinnot. Sanna on virallisena valvojana. Sun tehtävä on valvoa, että kaikki menee rehellisesti. Saat valita hänelle yhden palkinnon, jos hän ei ole tyytyväinen. Annamme hänelle rahat takaisin. Ootko ymmärtänyt? Kyllä. Okei. Sanna, sulla on siinä se 50. Ja tässä piti olla, täällä on nimittäin merkki. Kerrotko meille vielä tuosta sarjanumerosta 3 viimeistä numeroa? 496. 496. Jos satut Heikki näkemään sen, joskus tiedät, että se on se, joka lähti silloin Sannan ja taikurin mukaan. Okei. Sanna, mä taivutan rahaa vähän näin pienemmäksi. Tämä ei muutu sataseksi, turha toivo siellä. Sannan tehtävä on valvoa, että kysymyksessä on koko ajan sama raha. Tuossa näkyy edelleenkin 496. Varmasti edelleenkin sama raha. No niin. Ja Sanna, edelleenkin siinä näkyy 496. Otatko sen vielä omaan käteen? Jos olet sitä mieltä, että raha on sama, nyökkä omistajalle vielä viimeisen kerran.
Ei siis ei Vincent, sori. Ei ollut tarkoitus. Laitetaan se tämmöisen tuluskukkaroon ja Sanna, sun tehtävä on valvoa tätä rahaa. Ja saat myöskin valita tolle Heikille yhden palkinnon. Ota narun molemmat päät samaan käteen. Niin, vaikka noin. Just. Varmista vielä, että siellä pussissa on. Okei. Seuraavaksi sun täytyy valita hänelle yksi meidän palkinnoista. Odota sekunti, ne löytyy täältä. No niin. Minkä näistä haluaisit, että hän saa tänään itselleen? Ota tää. Ihan oikeasti. Okei. Sä haluat tän. Ota se siitä omaan käteen. Laita niin, ota pois, mutta niin, ettei kukaan näe. Pidät sen vaikka siihen vatsaa vasten. Noin. Etkö halua vaihtaa tähän? Vaihda tähän. Saat 50, jos vaihdat tähän. Mulla on jo. Ai, sulla on jo 50. Okei. Laitetaan se hetkeksi tuohon kassin reunalle. Katsotaan, mitä hän ei voittanut. Jos sä olisit valinnut tämän alimmaisen kortin, hän olisi saanut tänään palkinnoksi itselleen upouuden viimeistä mallia olevan Commodore 64 tietokone. Mutta tämä meni siis ohi. Se olisi tänä päivänä kallis. Ohi meni myöskin tämä palkinto, joka olisi ollut timanttisormus. Anteeksi Heikki. Ohi meni myöskin seuraava palkinto, joka olisi ollut 10 000 puhtaana käteen. Aina vaan paranee. Eikä Sanna myöskään valinnut tätä palkintoa, joka olisi ollut urheiluauto. 2 palkintoa jäljellä, yksi on tuolla, yksi on täällä. Sanna ei myöskään valinnut tätä palkintoa, joka olisi ollut 2 hengen unelmaloma Havaijilla. Ootko Heikki käynyt Havaijilla? Joo, no tällä kertaa et pääse. Yeah. Next time, yeah. Mutta Sanna on valinnut sulle yhden palkinnon. Niin kuin sanoin, peli on rehellistä. Haluatko ottaa riskillä palkinnon vai mieluummin rahat takaisin? Take your time. Raha vai palkinto? Anteeksi. Raha takaisin sano. Otatko rahan pois pussista, niin sen jälkeen katsotaan, minkä palkinnon Heikki menettää tässä arvonnassa. Hetkinen, siellä on tärkeä tiedote arvon ostajalla, avaatko sen auki. Siellä on henkilökohtainen tiedote, jossa lukee, että tämä arpa ei voita. Kiitos. Tämä arpa ei voi. Onko pussissa mitään? Käännä sisäpuoli ulospäin. Elämä on. Tiedätkö Heikki mitä? Sinun kannalta hyvä uutinen on se, että joka toinen arpa voittaa. Että jos kaivat toisen 50, niin voittohan pitäisi olla melko takuun varma, eikö näin? Vai pitäisikö meidän antaa kuitenkin tuo sinun valitsema palkinto hänen? Jos se nyt olisi edes 50 arvoinen, valitsit hänelle todellisen yllätyspalkinnon, joka on sitruuna kaikista näistä vaihtoehdoista. Ja koska Heikki on aika raamikkaan näköinen mies, niin voitko toimia tässä välittäjänä? Voitko? Herra. Ei koko pussia, mulla on tiistaina keikka Helsinki. Ei siinä ollut kuin 1 sitruuna kovasti. Laitatko silmät kiinni? Tuu vähän lähemmäs. Ota, mä saan tämän pussin. No, pidä vaan silmät kiinni. Tää on solmussa. Saadaan pussi auki. Noin. Työnnä käsi sinne pussin sisälle. Jeps, otat yksi sitruuna riittää. Otat sen ulos sieltä. Avaatko sen vielä mulle? Juu, avaa. Oi. Ootko tähän tyytyväinen? Mennäänkö tällä sitruunalla? Tällä. K-kaupan sitruunoita. Seuraavaksi suoritamme pienen lääketieteellisen operaation. Sanna, 2 tyhjää kättä, veitsi, sitruuna. Onko parempi, että minä operoin tässä? Nimittäin sun tehtävä on valvoa, että mitään vilppiä ei tapahdu. Leikkaan sitruunan keskeltä 2 osaan. Toivottavasti sen meni siitä suurin piirtein. Ainakin täältä tulee mehu aika lailla. Eiks näin oo?
Noin, saatko repästyä sen puoliksi? No, ei tullut jotain. Voitko kaivaa sen esille sieltä? Saatko kaivettua? Siellä on likomärkä 50. Mä otan vähän paperia, voidaan kuivata se. Siellä on nimittäin 50 euron seteli, jos siinä on paperia, voit kuivata. 3 viimeistä numeroa ovat 496. 496. Tervetuloa Heikki hakemaan pääpalkinto. Ja Sanna antaa sulle 50 euroa sitruunan raikkaana, puhtaana käteen. Täältä tulee vielä Heikki pääpalkinto, eli sitruuna. Oliko se sun raha? No niin, kaverin rahoilla pelaa. Mutta Sanna, mä haluan antaa sulle myöskin palkinnon, kun olit tässä auttamassa. Tuutko tähän mun toiselle puolelle vielä hetkeksi? No niin, kuivaa vähän käsiä. Tämä menee hyvin nopeasti. Oikein vai vasen käsi? Vasen. Naiset sanoo aina ensin vasemman, niin mä jätän sen tähän oikein. Tämä on helppo. Oikein vai vasen käsi? Oikein. Ei mennyt vieläkään oikein. Puhallas tänne. Uskotko, että se voi kadota? Joo. Tämä on nimittäin taikuutta. Mitä lähempää katsoo, sitä vähempi niistä huomaa. Mutta tämä ei ole sun palkinto. Sinä saat palkinnoksi Nokian tuotepalkinnon. Tiedättekö, että Nokia ja Finlayson yhtyvät? Sen jälkeen Finlayson ryhtyy valmistamaan langattomia villapaitoja. Niitä ei vielä saa tyytyä Nokian tekemään ilmapallon, se on Nokian kumia. Käy hyvin sun vaatteisiinkin väriin. Ja puhalla siihen reikää ilmaa siitä kanssa suusta ulospäin. Kasvaa pitkä paksu nakkimakkara. Vaihdetaan, saat valmiiksi. Oi, sori. Otetaan varakumi täältä. Ootko yhtään saanut puhallettua? Sanna, mä voin auttaa sua. Yes. Jos sä puhallat reikäpäästä, sieltä on helpompi, niin mä voin puhalla vaan reikäpäästä, niin mä puhallan loppupäästä vastaan, vi måste blåsa till samman. Näin. Täältä on kyllä tosi rankka, laske vaan irti. Täältä on laske vaan. Tosi rankka puhaltaa, kun täällä päässä ei ole edes reikää, mistä ilma voisi mennä. Täältä Sannan päästä, tai ei Sannan päästä. Ilmapallon tästä päästä ilma menee näin paljon. Oot ottanut muutakin kuin kalanmaksaöljyä tänään. Nyt Sanna, jos teet ihan samalla tavalla kuin minä, se lähtee tosta, pyöräytät siitä. Kerran ota pallo käteen, toisen kerran, kolmannen kerran. Tämä ei ole kovin vaikeaa. Tällä tavalla pitkästä pallosta tulee meille. Ootko pysynyt mukana? Hyvä. Tämmöiset pienet, sievät villakoirat. Ja Sanna on tehnyt vautsi. Mäyräkoira. Upea. Annetaan Sannalle kunnon aplodit. Saat tän villakoiran myöskin mukaan. Tämä ei vielä kelpaa kenneliin. Pikkusen venytetään hännän päästä ja nyt jos jaksaa oikein lujaa puhaltaa nenään, tapahtuu näin. Ihan niin kuin villakoirille. Niitä on kennelissä puhallettu nenään. Ne on saanut tupsun sinne hännän päähän. Noin. Pakko kertoa tähän muuten tosi tapaus elävästä elämästä. Meillä on tuossa kävelykatu Manski, joka avattiin 20 vuotta sitten. Olin siellä esiintymässä 5000 ihmistä. Esityksen jälkeen oli menossa autolle pikkutyttö. 4-5-ikäinen juoksi isän kanssa perään. Tyttö koputti selkää ja sanoi, että taikuri, puhallatko minullekin tommosen villakoiran? Näin sen pienen tytön. Ajattelin, että täytyy tyttöä ilahuttaa. Tein tytölle koiran, annon käteen. Niin pikkutyttö hämmästyi niin paljon, kysyi, että mitä maksaa. Ajattelin, että säikäytän vähän tyttöä. Vinkkasin tytön isille silmään ja sanoin tytölle, että kuule, se maksaa 1 pusun. Ette ikinä arvaa, mitä tyttö vastasi. Katso minua ylöspäin, nyökkäili ja sanoi, niin, isi maksaa. Sanna, sä oot ollut upea avustaja. Haluisitko lähteä mukaan vielä yhteen yllätysnumeroon? Kyllä. Okei. Hei, laitatko pallot siihen maahan? Saat ne siitä lähtiessä mukaan. Nimittäin mulla on sulle täällä todellinen yllätys. Arvaatko mikä tää on?
Ja tiedätkö mikä se on? Se on terä. Tiedätkö Sanna mikä tää on? Tää on giljotiini. Heikki, sä joudut hommiin vähän aikaisemmin. Ai Heikki pääsee töihin. No niin, hyvä. Sitten me tarvitaan tähän vielä varmuuden vuoksi. Sinusta ei tule ehkä ritaria, mutta saat kuvan ehkä lehteen kuitenkin, jos kaikki menee hyvin. Eli tässä on meidän terä. Otetaan se tuohon vähän syrjään. Ja tässä on sitten varsinainen giljotiini. Tämä on kurkku. Tässä, niin kuin näet, tässä on pleksistä. Mitään muuta ylimääräistä täällä ei ole. Oletko sitä mieltä, että tämä on hyvinkin yksinkertainen? Siinä on 4 pleksipalaa, iso reikä, tuossa on muutamia reikiä olemassa. Joo. Sitten tärkein. Pannaan toi nyt vaikka tuohon hetkeksi. Tärkein tämä terä. Aina epäillään, että siinä olisi jotain mahdollisesti vilppiä. Sanna. Koputa, onko se ihan ehjää, että siinä ei ole mitään luukkuja, eikä mitään. Ehjältä näet. Tiedätkö Sanna, mä en ole tehnyt tätä temppua 10 vuoteen. Viimeksi kun tein, niin pääsin Ilta-Sanomiin. Mutta tässä on ollut pieniä ongelmia, mutta toivotaan, että tämä nyt toimii. Nimittäin, kun toi terä pannaan tähän, niin se katkaisee kaikki, mitä siellä on välissä. Eikö näin ole? Pidä mikkiä. Tehdään koeponnistus. Noin. Just. Mullahan oli se puhe tuosta Ranskan vallankumouksesta. Nimenomaan. Ja nyt Sanna, sä varmaan luotat minuun täysin, minun ammattitaitoon kaiken näkemäsi jälkeen. Voitko? Okei, otetaan tänne ja jotain roskia vielä väliin. Otetaan ne pois sieltä. Noin. Oh. Se mahtuu, näitä voi nimittäin nostaa ylös. Käytkö siihen polvilleen? Otetaan varmuuden vuoksi, tämä on vielä päriltään punainen, ettei tule mitään. Voitko pyöräyttää ton vielä kahvalla? Noin. Ja Sanna, laitatko pään tuo? No niin. Haluatko lähettää terveisiä? Tuutumme vähän vielä eteenpäin. Voitko mennä? Saadaan tää. Ja nyt pikkusen taaksepäin saadaan. Ja nyt salvat kiinni äkkiä. Onko sulla muuten vakuutukset kunnossa? Jaha, no niin. Ja salvat kiinni. Tässä voidaan samalla vielä sitten leikata vaikka nuo hauta, mitä mä puhun. No kurkut, juhlakurkut samalla vaivalla. Ja Sanna, nyt olisi oikea hetki, jos haluat lähettää vielä jollekin terveisiä. Hyvää loppukautta vaan kaikille. Tehkää parhaanne. Näin on. Annetaan kannustavat aplodit vielä Sannalle. Voi, voi, voi. Tuollakin on vielä jotain kurkunpalasia, mutta annetaan niiden olla. Eiköhän ne sieltä lähde. Ja sitten mennään itse asiaan. Vai pitäisikö jättää tekemättä? Sanna. No niin. Ootko valmiina? 1, 2, 3, hä! Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, Sannalle raikuvat aplodit. Kiitoksia sinulle, Sanna. Kaikkea hyvää. Ja saat palkinnoksi täältä vielä mäyräkoiran ja villakoiran. Ja annetaan vielä Sannalle kunnon aplodit. Kiitos. Kiitoksia.
Kiitos myös teille, rakkaat ystävät. Vilpittömästi ja rehellisesti voin tunnustaa, että te olette ollut paras yleisö, mitä mulla on tänä iltana ollut. Joten kaikkea hyvää, mukavaa loppuiltaa kaikille. Appiukon sanoin, hymyillään kunnes tavataan. Kiitos. Niin, kurkkuja olisi täällä. Harmi, että ehdittiin syödä tuossa. Mutta kiitoksia Marko.